Tässä kohti kiitos myös sille yleisölle, joka on ollut siellä videon päässä. Toivottavasti kaikki mikrofonikehotukset ovat kannattaneet täällä, että teiltä ei kovin paljon mennyt keskustelua ohi. Kiitos yleisölle, joka oli täällä. Olette ollut todella upea porukka. Keskustelua on tullut tosi hyvin ja se on antanut nyt näille meidän toimeenpanijoille eväitä jatkoon. Ja ihan samalla tavalla, kun me tehtiin tätä strategiaa, niin samalla tavalla yritetään tehdä myös tätä toimeenpanoa, eli yhdessä. Ja sitä yhteistä tahtotilaa me ollaan muodostettu ja nyt sitten yhdessä viemme sitä sitten eteenpäin. Eli tällä tavalla. Sitten sen verran haluan sanoa puffina, että kun täällä aamupäivällä mainostettiin tämmöistä pohjoismaista seminaaria, niin siellä on tuossa, kun menette ovesta ulos, niin varmaan vielä jonkun verran niitä brosyyrejä olemassa. Ja tämä ei varmasti jää viimeiseksi tilaisuudeksi liittyen tähän strategian toimeenpanoon, kärkihankkeisiin, sote-uudistukseen. Näitä tulee kyllä jatkossakin, että pysykää kuulolla. Eri hankkeet, jotka tätä strategiaa toteuttavat, niin järjestävät tietysti myös omia tilaisuuksiaan. Tämä on todella iso, vaativa kokonaisuus, mitä me viedään eteenpäin, ja ilman sitä yhteistä tahtotilaa ja yhdessä tekemistä, niin tämä leviää käsiin, eli pallo on nyt meillä ihan kaikilla. Mutta kiitos ja hyvää kotimatkaa.